Sitä nyt vaan nyt seurataan, millä tavalla tämä rangaistuslaukauskilpailu menee ja miten sitten suomalaispelaajat onnistuvat. Siitä lähtee ensin suomalaisrankkari ja siinä nyt tulee oikein varsinainen veivaus. Suomalaisrankkari ja siinä nyt tulee oikein varsinainen. Nyt tulee oikein. Ja sieltä sitten kylmän viileästi Kim Hirsovich näyttää, että tässä on vähän sellaista, niin on kiinni sitten uudestaan ja mikä on Hirsovichin näyte. Kyllä on, täytyy sanoa, että kyllä jokeripelaaja on iskenyt itsensä tässä ottelussa kyllä runkkarin kuninkaaksi. Siinä ohipirnes muuten Hirsovich. Kyllä joo, mähti loistavia runkkareita ja kyllä niinku